Opal-opiskelijapalautejärjestelmän nettoraportointi auttaa sinua osoittamaan onnistumisesi ja työsi todellisen vaikuttavuuden. Tällä uusimmalla arviointimenetelmällä näemme oppimisen ja työllistymisen välisen yhteyden välittömästi koulutuksen päätyttyä. He ovat juuri päättäneet työvoimakoulutuksen. Katsotaanpa, miten koulutus onnistui heidän kohdallaan vuonna 2014. Työvoimakoulutuksessa noustaan ammatillisen osaamisen portaita tasolle, joka mahdollistaa hyvän ja kestävän työllistymisen. Vuonna 2014 onnistuneen koulutuksen jälkeen työllistyi välittömästi 36% opiskelijoista. Tämä on koulutuksen välitön vaikutus. Koulutuksessa ammatillisen osaamisensa kehittymisen hyvin tai erinomaisesti kokeneita, jotka eivät ole työllistyneet heti, oli vajaat 45% opiskelijoista. Heistä keskimäärin puolet työllistyy viiveellä vuoden kuluessa. Tämä on koulutuksen viiveinen vaikutus. Prosentin verran opiskelijoista pääsee suoraan töihin, vaikka he eivät ole kokeneet koulutuksen merkittävästi lisänneen ammatillista osaamistaan. Heistä arviolta joka toinen on kuitenkin saanut työpaikan koulutuksen työelämäjakson ansiosta ja oletettavasti oppii uutta työnsä myötä. Toinen puoli heistä tulkitaan työmarkkinavuodoksi, eli työllistymiseksi koulutuksesta riippumatta. Vajaat 3% opiskelijoista näyttää jääneen lähtöruutuun, sillä he eivät koe merkittävästi oppineensa, eivätkä ole myöskään työllistyneet. Heidän kohdallaan on tapahtunut syystä tai toisesta koulutuksen kohdennusvirhe. Koulutuksen nettovaikuttavuudeksi voidaan katsoa siis kaikki osaamista kartuttaneet heti työllistyneet. Puolet osaamista kartuttaneista, jotka työllistyvät viiveellä, sekä puolet lähinnä vain koulutuksen työelämäjakson myötä työllistyneistä. Tästä syntyy Opal-netto-laskentakaava, jolla vuoden 2014 nettovaikuttavuudeksi saadaan 55,3%. Työvoimakoulutuksen nettovaikuttavuus on kohonnut Opal-mittausten 15-vuotisen historian aikana lähes kaksinkertaiseksi ja vakiintunut korkealle tasolle. Organisaatiosi vastuulla olleiden koulutusten Opal-nettovaikuttavuudet näet milloin vain Opal-järjestelmästä. Kun haluat tarkempaa tietoa, voit ladata perehdytysmateriaalin ruudussa näkyvästä osoitteesta tai ottaa yhteyttä menetelmän kehittäjään, tutkija Erik Hellströmiin työ- ja elinkeinoministeriöstä.